IF Games on keväällä 2016 perustettu urheiluliike vahvalla tiilaaksoon kuuluvalla golf-painotuksella. Tyylikäs liike tarjoaa fittauspalveluna Mizunoa, josta lisää seuraamassa. Ville, mitä me ollaan täällä nyt tekemässä? Mikä meillä on homman nimi? Eli me ollaan täällä fittaamassa sulle sopivia rautamailoja ja etsitään sellaista kombinaatioa, jolla sun peli helpottuu ja tulokset paranee. Eli meillä on nyt ilmeisesti Mizunoa tässä kädessä ja jonkinnäköistä vartta ollaan hakemassa. Joo, eli meillä on tällainen Shaft Optimizer, joka kertoo meille sun swingistä tärkeitä asioita ja sen avulla me pystytään sitten palkkaamaan sulle sopivat parret. Ja nyt me katsottiin jo tuossa etukäteen, että Mizunolla on useimpia lapavaihtoehtoja ja valittiin sulle tää MP5. Ja homma jatkuu tästä millä tavalla? Ei muuta kuin mennään paukuttaa palloja tuohon verkkoon. No niin, eli nyt meillä on sun 3 lyönnin tulos täällä, että otettiin 3 lyöntiä tuohon verkkoon ja nyt täältä mennään eteenpäin ja katsotaan, että sulla on tällainen Luke Donald-tyyppinen swingi. En ehkä ihan allekirjoita, mutta niin löin ehkä tuossa löikin vähän rauhallisesti. Mitä tarkat speksit me nyt saadaan tässä? Mitä tapahtuu seuraavaksi? Eli nyt me nähdään täältä varsisuositukset, mitä meiltä Mizunon kautta sulle löytyisi. Ja tästä lähdettäisiin niin ensimmäisenä nyt kokeilemaan esimerkiksi tuolta NS Pro Moduksen 105 X ja lyödään siihen toi MP5 lapa kiinni ja meet lyömään taas muutaman pallon. Varsi- ja mailafittaus kattaa myös laaja mittauksen sekä mailojen pituuden optimoinnin. Fittauksia saa tehdä niin tarkasti kuin asiakas itse haluaa, jopa gripin paksuudesta lähtien. Prosessi voi käydä läpi jopa 15 minuutissa. Uudet mailat matkaan ja kohti golfkenttää.